itselleen Nulund antaa sieltä Väänänen, siellä on Teräväinen, antaa siihen ja sitten aivan vapaa tuot paikka ja sieltä isketään maali sitten. Ja maalin tekijänä jälleen Eronen. Siinä Niklas Hard, tanskalaishyökkääjä löytää paikalle luistelevan Teemu Erosen. Eronen iskee sitten Jokerit johtoon aivan tämän toisen erän. Jokeri peli nyt pyörii, nyt pelataan komea paikka siinä, siitä tulee maali. Siinä komeasti haetaan Eronen vapaaksi ja Eronen iskee kiekon maaliin ja huudattaa nyt sitten Ilmalan yleisöä. Ja kyllä tässä Jokerit nyt on lähtenyt. Vilppula ja nyt on paikka Erosella ja kiekkoon Häkistä. Näin lukemat Raumalla 2-1 ja lopultakin Jokerit saa sen mitä on janonnut. Upea syöttö tavoittaa lopulta Teemu Erosen, joka tällä kiekon ohi Norosen. Kokonaan pois. Silloin me saatais taitoa Jokereiden kotiylivoimaa, se on ollut liigan parasta ja vastaavasti Kalpan vieras alivoima on ollut liigan parasta, joten tässä nyt tilastokärjet kohtaavat. Kiekko maalin eteen ja nyt on siellä on. Se oli ihan skaalalla. Se oli ihan Kalpan pelitavallinen juttu, jopa edes 3. Maali eteen ja silloin tuli 2. Se oli ihan videolta näytetty, että miten nopeasti se olisi. Teemu Eronen maalin tekijänä ja maali on Eroselle tämän kauden kahderi. Ylivoimatilanteessa ja voi mikä maali Jokereille! Kalpa tekee oman maalin, käsittämättömän lepsua pelata muutenkin, eikä